Täällä nämä Fordin Zephyr-hommat käynnissä ja tässähän nyt näkyy tuo imuventtili, mikä siinä oli, ja tässä on sitten, mistä minä vähän pienentelen käypästä, tuo meikäläisen Raamattu, eli Arvidssonin kirja. Näyttää, että 29 millinen kuuluisi olla imuventtiili, mutta ei työntömitta mulla taas on niin huono, että se näyttää vain 26. Ja se on ihan sama homma siinä toisessa kannessa, jonka kävin tuossa purkamassa. Sitten taas tämä uusha on 1,8 tai 2 litrasen tämmöisen ZT-kin venttiili. Se on jo 32 ja risaat. Sen ehkä semmoiseen 30 voi saada, tuo oma seeti on sitä luokkaa, että 29-30 siihen se varmaan jää tuo venttiilin koko sitten. Nyt vähän ruvetaan noita kanavia louhimaan ja sitten Miralla noita seetejä yritetään saada 8 onnistumaan perään jälkeen. Sitten on tämä nokkapuoli tässä. Mulla on tämmönen Cam Doctori ihan tähän, just tähän koneeseen valmistettu. Ei mulla aikaisemmin ollut. Eli on tämmönen astelevypyörä ja sitten tässä on tämmönen säädettävä vaste, millä voi mitata tuota astelukua. Paljonko sitä mahtuu pyörähtämään tuolla perusympyrän puolella. Ja ne nokat, imu oli noin 306 astetta kympän välyksellä ja pako 300. Ja sitten millin välyksellä noin 270 imu ja pako 254. Että ei se nyt ihan se syy kyllä nuistakaan löytynyt. Että kyllä näillä nokilla oletettavasti pitäisi kyllä tulla parempi, mitä tämä on ollut tämä moottori. Se puristushomma sitten pitää vielä, kunhan nyt saa nuo seetihommat tehtyä, niin mitata vielä uudestaan palotilaa, että onko siinä mukaan tullut joku laskuvirhe tai sitten mistä se selittyy se 18 baarin puristuspaine. Se on varmasti liikaa tälle markkinapensalle. Tuli sitten jälkeenpäin mieleen, että olisi ollut mukava kokeilla, mitä se E85 sanoo tää moottori, mutta sekin tammikuussa itse kävin tutkinnon, niin se oli silloin laillista. Ja sitten Somerolla, kun oli maaliskuussa tutkinto, niin siellähän se oli jo kielletty sitten se, että se on kyllä äkkiä ne muuttuu nuo säännöt tässä jokkiksessa, niin siitä nyt on vähän niinku kahta puhetta, että saako sillä ajaa vai ei, mutta ei ole tullut ikinä testattua sitä. Nyt olisi ollut hyvä kohe kyllä, kun puristuksia oli niinku paljon. Mutta ruvetaan näihin vinguttelu-hommiin ja toivon mukaan sitten niin tuossa nyt on perjantai, niin sunnuntaina olisi mahdollista ehkä olla tämä paketti takaisin kasassa, mutta katsotaan miten käy. Vihdoinkin on nyt kaikki siinä laiteltuna ja hyvin tietysti onnistui sen puolesta, että pystyi kasvattamaan 3 milliä imuventtiiliä ilman, että vaihtaa seetiä. Vähän siinä välillä hermo on tiukalla, kun noin monta joutuu tekemään ja kaikki pitäisi saada onnistumaan ja vielä mahdollisimman tietysti tuohon pintaan, että ne ei uppoa tuonne kanavaan. Semmonen siitä nyt tuli ja sitten tänne vähän lohkon puolelle niin kaiverrettiin näitä koloja syvemmiksi ja tietenkin isommiksi, kun venttiili kasvaa, ja toivon mukaan ne nyt riittää jonkinlaiseen aukioloon, että sitä tuossa penkissä tulee aina käänneltyä niitä nokkia, kun yrittää saada paranemaan sen koneen, ja niinhän se tämäkin koko ajan parani, mutta lopulta se loppui se tilaa kesken ja kaikki imut otti kiinni noihin mäntiin. Pikkusen on vielä mysteeri se puristussuhe homma, että
miten se antaa niin kovan sen mittaripaineen. Tuossa vielä illalla mitata tuo kannen palotila, ja jos sinne olisi laskuvirhe tullut, mutta en tiedä sitten, jos se vielä kun laittaa kassa, niin näyttää niin kovaa painetta, niin eikä siinä auta, kun ruveta isontelemaan palotilla tai männistä sitten tuota pattia pois. Mutta nyt lähden kassailemaan tuota kantta, venttiilijouset siihen paikalle, ja huomenna mahdollisesti sitten niin ruvettaisiin tätä penkittämään tästä eteenpäin. Siihen olisi nyt isommat imuventtiilit väsätty paikalle ja jouset, ja ei muuta kuin kohti huomista, että minkälainen pettymys sieltä on tulossa.